Me haaveilemme maailmasta, jossa sairaudet on voitettu. Keuhkosyöpä, verisyövät ja eturauhassyöpä ovat keskeisimpiä tutkimuskohteitamme. Joka viides suomalainen sairastuu jossain elämänsä vaiheessa masennukseen. Psoriasis ja tulehdukselliset sairaudet hankaloittavat lukuisten ihmisten arkea. Muun muassa näiden tautien kanssa me täällä lääkeyhtiö Janssenilla painimme. Me jatkamme sitä sinnikästä työtä, jonka belgialainen lääkäri Paul Janssen aloitti 1950-luvulla. Panostaminen tutkimukseen kantaa onneksi hedelmää. Elämä paranee, kun oikean lääkkeen ansiosta sairaus helpottuu tai jopa kokonaan poistuu. Työssäni syöpälääkärinä olen nähnyt suuren muutoksen, jonka uudet syöpälääkkeet ovat mahdollistaneet potilaiden hoidossa. Juuri nyt Janssenilla kehitämme yksilöllistä täsmähoitoa. Näiden hoitojen ansiosta monet potilaat välttävät raskaat sytostaattihoidot. Uusien hoitojen taustalla on aivan käänteen tekevää teknologiaa. Näiden hoitojen ansiosta osa verisyöpää sairastavista potilaista, jotka aiemmin menehtyivät, voivat jatkaa elämää. Jokainen tauti tarvitsee juuri sen hoitamiseen erikoistuneet osaajat. Tällä hetkellä keskitymme huippuosaajiemme kanssa esimerkiksi Crohnin taudin, verisyövän, eturauhassyövän sekä masennuksen nujertamiseen. Tulokset ovat lupaavia ja lähivuosina moni suomalainen tulee saamaan merkittävän avun masennukseen. Janssen on osa maailman suurinta lääketieteen toimijaa Johnson & Johnsonia. Kokemus, taito ja uusin tieto auttavat, mutta on oltava myös rohkea ja otettava riskejä, jotta tämän päivän pelätty tauti huomenna voitetaan. Me haluamme luoda maailman, jossa sairaudet ovat historiaa.